Seuraavaksi taikuri Kepla ajatteli tehdä kolikkotempun. Siihen tarvitaan 6 samankokoista kolikkoa. Tässä tapauksessa on 20 senttisiä. Kolikkotemppu alkaa sille, että kolikot laitetaan 2 riviin taikurin pöydälle. Näin. On nyt 2 rivissä 3 ja 3. Käsissä ei ole mitään eikä hihossa ole mitään. Ei ole mitään luhvia. Tehdäänpä ensimmäinen mystinen ristiliike. 3 ja 3 on kolikkoita käsissä. Sitten tehdään mystinen ristiliike. Katohan, tuolla on 2. Täällä on 4. 1 kolikko siirtyy tuosta kasasta tuonne. Kokeilepa vielä tehdä mystinen ristiliike uudestaan. Mitä sitten tapahtuu? Täällä on 4. Täällä on 2. Katohan, tuolla on 1. Täällä on 5. Taas menee 1 kolikko tuonne päin. Mitähän tapahtuu, jos vielä tehtäisiin mystinen ristiliike? Häviääkö tuo? Vai meneekö se tuonne? Se pian nähdään. Se aika pian nähdään, kun taikuri Kepla tekee sen mystisen ristiliikkeen. Täällä on 5. Täällä 1. Oho, hävisi. Täällä on sitten kaikki ne 6. Tämmönen mukava temppu tähän väliin taikuri Keplalta. Kiitos.